on erittäin hyvä ja helpottunut ja jotenkin niin kuin tosi köykäinen, koska elokuva on niin onnistunut ja kaikin puolin niin tasapuolinen ja hyvä. Ja vieläpä niin kuin alkuperäistarina noudatteleva vielä, niin tämä on yhtä leijumista. No, mä odotan mielenkiinnolla sellaista ihan subjektiivisesta sellaista asiaa, paitsi että minkälainen reaktio tulee yleisöllä olemaan, niin miten mä tulen suhtautumaan tähän, kun aion nähdä tämän valmiin version nyt 3. kerran? Olenko yhtä mykistynyt kuin 2 ensimmäisen kerran jälkeen? Mä en ole nähnyt vielä ollenkaan tätä leffaa, niin jännittää aika paljon ihan vaan nähdä kokonaisuus. Ja oli ihan mahtavaa. Mä opin tosi paljon. Oli ihan mahtavaa päästä työskentelemään kaikkien näiden ihanien ihmisten kanssa.